rupee tiukka, ylinypy tarkka. Se ei ole, vaan se täys 200. Pikku rytky, silta liukas ja ruokintas tiukka. Kyllä vähän puu sisällä. Ja pikku nyppy vasen loiva. 150. Vaan lyhyt oikee, eri ylinypy menee. 6. Pikku pitkä vasen eri tiukka. Aukee. Huomio, huomio, pikku nyppy, jarru 6. Vasen tosi hidas. Mene sisällä. Pidä, nyppy pitkä oikee hidas tiukka. Jarru 3. Pitkä vasen tosi hidas. Hidraa vähän kiinni sisällä. 8 yli. Oikee nopee. Tiukka kivi sisällä käännä. Heti vasen täys. 7. Oikee täys. Vasen täys. 100. Lyhyt oikee vasen eri ajan ja aukee. 5. Huomio huomio lyhyt oikee. K tiukka. Ja nyppy 2 vasen nopee tiukka. Aukee hyvin nyppy. Jarru 5 oikee hidas sitä vähän. Pidä nyppy pitkä vasen hidas tiukka. Yli 2 nyppy heittää vähän. 5. Nyppy oikee hidas. Kirraa kirraa. 7. Vain nyppy heittää. Ja oikee. O yli nyppy sido. Pitkä vasen nopee tiukka lopu sisään. Huomio huomio 5. Nyppy oikee nopee tiukka. Ja kun nyppy oikee nopee tiukka käännä. Nyppy lyhyt vasen jarru 4. Nyppy vasen tosi hidas silta. 6. Pirun pitkä oikee tosi hidas menee aukee ja kirraa kirraa puuta. 3. Pitkä vasen tosi hidas kirraa kirraa. Ja nyppy oikee täys. Lyhyt vasen loiva ylinyppy heittää 5. Nyppy täys. Lyhyt vasen täys ylinyppy. Jarru 4. Vasen nopee tiukka sisältä. Jatkuu. Nyppy. Vasen täys. 5. Oikee nopee sisältä aja. Pidä. Heti. Lyhyt vasen loiva. 5. Huomio huomio. Vasen auki ylinyppy. Jarru 3. Oikee tosi hidas. 4. Nyppy täys. 7. Vasen hidas kirra ylinyppy käännä tarkka. 6. Oikee loiva tiukka. 120. Vasen hidas tiukka ylinyppy tarkka penkka sisällä. 6. Oikee loiva ylinyppy sisällä. 200. Nyppy täys. Usko huomio huomio 130. Lyhyt oikee aukee ylinyppy heittää 2. Vasen nopee mene sisältä. Huomio huomio varo 4. Pitkä nyppy jarru 10. Vasen hidas tiukka sisältä. 3. Oikee hidas tiukka aukee ylinyppy heittää. Jarru 10 oikee servo. 6. Vasen nopee sisältä käännä. Siis vasen nopee sisältä käännä. Ja nyppy täys 7. Pikku nyppy täys jarru 6. Vasen hidas tiukka. Huomio huomio muista 3. Oikee yli nyppy puutona. Jarru 2 oikee hidas risteys takaviisto. 5. Vasen tosi hidas menee. Kirraa kirraa. Oikee loiva aukee yli nyppyn. 6. Oikee vasen menee aukee yli nyppyn. Huomio huomio. 130. Vasen nopee menee sisältä aja sumppu tarkka. Huomio huomio 120. Vasen täys yli nyppyn. Jarru 7 lyhyt oikee. Hidas tiukka yli nyppyn. Aukee vähän. 120. Oikee loiva. Tiukka kirraa vähän ja aukee yli 2 nyppyn. Liukas jarru 8. Oikee tosi hidas. Kirraa vähän puu sisältä. 3. Vasen hidas tiukka sisältä. 7. Vasen täys kiirus aukee yli nyppyn. 5. Lyhyt vasen yli nyppyn kesken. Jarru 3. Vasen hidas. 180. Oikeen nopee menee käännä. Aukee vähän. Pidä 5. Vasen loiva ylinypyn kesken. Kirraa box. Jarru 4. Vasen hidas risteys. 4. Oikeen täys ylinypyn. Jarru 8. Oikeen tosi hidas menee. Kirraa vähän. Ja vasen eri menee käännä. 210. Pitkä nyt oikee laita täys, sido vähän. Vasen eri, jarru 6. Lyhyt oikee, K. Kirraa vähän, käännä. K, kirraa vähän, käännä, huomio, huomio, 6. Vasen laita 10 oikee, hidas tiukka.
4, oikein kolme. 4 käännä, huomio, huomio, 6, nytky pitkä voi se hidastuttaa tosi tarkka. 7, oikein nopee ylinypyn heittää. Huomio, huomio, varo, 6, nyppi sido, paha rytky. 6, oikein nopee risteys, tiukka. Ja nyppy täys. 3, rytky jatkuu. Nyppy täys, 150. Vasen tosi hidas mene ja kirraa. Tosi hidas mene kirraa. Pitkä nyppy täys, 3. Vasen nopee. Tiukka kirraa vähän pidä. Nopee tiukka kirraa vähän pidä. Oikein nopee aukee yli pitkän nypyn. 100. Oikein loiva tiukka yli nypyn ajan. Jarru vasen koo. Kirraa vähän. Jarru 3. Oikein nopee sisältä ajan tarkka. 100. Lyhyt oikein eri. Pikku nyppy oikein loiva, 5, vasen täys miinus, 7, oikein hidas. Ja nyppy täys, 100. Vasen nopee, tiukka, huomio, huomio, 6. Nyppy jarru 2, vasen tosi hidas risteys. Yli nypyn 3, nyppy 3, oikein nopee mene, sisältä sumppuu, jarru 4, oikein serpä. Ja 3. Vasen serpo. 100. Maali. Vasen täys miinus. Kirraa. Jarru 5.